FC Haka SJK päättynyt aivan hetki sitten, ja kuten tulostaululta näkyy, niin 4-0 voittoon. Maalissa pelannut Aatu Hakala, mikä fiilis? Ihan uskomattoman hyvä. Aivan huikea. No. Mä en tiedä, mitä täällä oikeasti tapahtui tässä ottelussa, mutta niin kuin tiedetään, tässä on 2 kautta ollut aika tuskaa kotona. Toki on voittojakin tullut muutama kappale, mutta siis nyt nähtiin tämmöinen hakatua kentällä, niin mistä se lähti? No kyllä se on varmaan ihan lähtenyt niin tuolta treenikentältä, että me ollaan kyllä jenginä kovasti tehty töitä ja painettu duunia hullun lailla. Että hienoa, että se nyt palkittiin meidät tänään tällaista kotiyleisö edessä. Ja, että sitten kun kulkee, niin sitten kulkee. No niin se on, niin se on joo. Joo. No sullakin kulki ihan kivasti tänään. Siinä oli tietysti muutama ottelutilanteessa huipputorjunta, mutta sitten rangaistuspotku vielä SJK:lle. Niin mitä siinä tapahtui, minkälaiset? No ei siinä siis, en mä oikein osaa nyt vielä varmaan tossa sit kun videolta katsotaan, niin näkee sit vähän paremmin sitä omaa tekemistä, että mitä siinä oikein tapahtui, mut se oli vaan semmonen hetken johde siinä, miten tuli tehtyä ja tosi tyytyväinen, että tuli noi torjunnat ja rankkari sitten kirsikkana kakun päälle. Ja siellä ei ollut mikään ihan niinku nuori kaveri vetämässäkin, että Tuko asteli pallon taakse, niin mietitkö yhtään, että siellä on ehkä vähän kokeneempi kaveri vai keskityitkö vaan omaan tekemiseen? Kyllä mä lähtökohtaisesti keskityin vaan omaan tekemiseen ja onneksi peli ennen katsottiin tuossa vielä maalivahtivalmentaja Paulin kanssa vähän viime rankkareita, että millaisia on ollut, niin aika hajanaistahan se oli ollut, mutta sai vähän jotain osviittaa siitä. Okay. Sitten täällä Tehtiksellä oli tänään perheottelu. Täällä oli alusta alkaen aika huikea tunnelma jo ennen niin kuin Hakan ensimmäistä maalia, niin kuinka paljon sä näet, että yleisöllä oli tänään niin kuin annettavaa teille ja kuinka tärkeää se on, että yleisö on mukana? Onhan se yleisön tuki on niin kuin se 12 pelaaja tuossa, että aivan mieletön meininki oli täällä tänään niin kuin alusta loppuun asti, että oli aivan huikeeta. Jees. Siinä kuulitte, se on sitten viikon päästä torstaina, HIFK tulee tänne Tehtikselle, tulkaa paikalle ja antakaa sama tuki, niin eiköhän nämä pojat sitten anna samanlaisen näytöksen teille, mutta ei mitään, hei. Isosti onnea vielä kerran ja tsemppiä jatkoon. Kiitos paljon. Kiitos.